Piipiti, piipiti. Piip, piip. Joo, eli olisi tehdä vähän mehtäkoneella homma. Sitten ei vähän kuvat, eli tuolla näkyy puukasa. Ja tästä ei se nätti. Niin. Miten ottaa saataa se Pro Tripetti mukana tai joku? Tuosta on jotain tajua. Tää on mun ensimmäinen kerta, kun mä tässä ajan, että voi, että mua alkaa emeä tyyri tässä tuossa. Onko se toinen puolelle jalka, mitä ottaa varmaan lässä? Kertoi sinulle. Hydrauliikan kierto pois päätä. Ja seuraava puukasa näkyy tuolla. Tää on kyllä vitun vaikea tää ajaminen tällä yksikätisenä. Vammaisena on vaikea. Ei voi vittu maulta. Se kaikkia unohtuu, kun rupeaa kuvaa. Tuommoinen menee vittu vinoon, niin se on kallis homma rahtia koria. Tää ainakin vittu vammainen. Vaivalloa. Täällä on vittu lisääntynyt aine tanssi. Saatana, lähin niin melkein tyhjä. Nyt on vähän raktorikallella ei täys. On se niin ihanaa hankalaa kuvaa samalla. Niin vitun tiukkoja käännöksiäkin se sitten. Oikein kulumajarro käännöksiä. Ei osu.
Eikä jää yhtään kasojakaan välille. Noin, olisiko tässä hyvä? Vittu! Yksikätisenä on niin vammaista olla ja elää. Mä pidän tämmösen saatana karvapaskan päällä tätä. Kyllä se varmaankin näkyy tuossa. Kahto seuraava tätä että kamera on tuolla. No nyt se saatana ainakin näkyy sinne. Minuuttia jäljellä enää kuvausvaikka. Paskaa! Tuo näette, että mulla on tunti akkua jäljellä. Ja kuvataan jos se 4 minuuttia, mikä tuossa nyt näkyy, niin katsotaan sitten. Käykö vai eikö käykö? Keuhko käykö? Tää ajaa minun kyllä vähän hankalaa kamera käsi. Tässä ei oo vaan semmoista pause toimintua. Tuossa muuten onkin seuraava kasaira. Mutta mikäs pää puusta tuolta pilikistä? Ei nyt tuossa mitään kasaa saada. Jos on, niin olko. Ei! Käy. Ennemmin tuo pikku puku, tuo iso. Pikku puu kyllä antaa tänne. Taipuu. Ja se läjä on varmaan saatu sen takarenkaan kohdalla. Siinähän
se saa. Hyvä aika nyt päivässä olla täällä metsässä, kun aivan valuu. Taas tää penkki. Tämä ikivanha systeemi, se vuotaa vähän öljyä tuohon lattialle. Ja se on vammanen jaloilla täältä erittäin sutia pitua. Noin. Olis kyllä porveri, kun olis tuo, mikä vähentää tätä heilumista. Tiedetään varmaan. Huomas semmonen, että change the battery pack, ei vitus. Mä huomasin, että mulla on nuokkaa lahla, mutta mulla nyt näyttää kauhia ruksia tuossa kohdalla, että mä ehkä vielä ei kuvata, kun mä saan tuon tonne, mutta sitten varmaan videokatkia ei saa vaiheessa. Hätäillään se nyt oikein kunnolla, että saa ajaa legendaarista videokatkia. Menee varmaan vielä pari tuntia tää pitkä tää tie, jossa varmaan pitää kerran. Noin. Mutta mulla loppuu tää akku kohta. Ja mulla on vielä paljon mehtää, mistä hakea puita, että tää on varmaan semmoinen 200 metriä tai 1.5 kilometrin lenkki tyyliin menee tuota mehtästä. Mutta joo, puuta tulee kyllä.